Silleen niinku vinkki vitosena teille kaikille. Ha! Tuu! Sit otat hyvän otteen tästä vaihdekepukasta ja oma ajo. Onks sulla ikinä käynyt ai, niin, että... Ai vittu, tää oli hyvä. Herranen aika. Huhho. Joku kommentoi, että mun kengän numero on suurempi kuin mun AO. No okei, eli se oli vastaus tohon. Oi herranen aika. Huhho. Mitä vittua mä just luin? Mistä lähtien nainen on tarjonnut jäätelöä? Okei, rehellisyyden nimessä. Mä en halua tasa-arvoa. Tarkoittain tätä. Let's go. En mä tiedä, mutta se olisi ollut... Välillä ne jutut poistuu, mitkä ihmetyttää. Mutta hei, sit viimeinen juttu, mitä me tänään varmaan käydään läpi enää, on tämmönen, missä niinku saattaa olla ihan oikeasti vielä jotain läpikäytävää. Enemmän kysymys siitä, että haluutteko, että käydään läpi. Voiko tulla juontaa Lilinen Kotka Rap Battle? Totta kai voit. Tervetuloa Samulla. Milloin pääsi juttelemaan ton räppärin kanssa? Sit kun räppäri sanoo, että järkätään väittelyilta. Mä veikkaan, että ei suostu, mutta niin kuin aina se on mahdollista. Ja niin kuin hei, Kotkamis, jos sä katot tän, niin kaiken rakkaudella muhun voi luottaa, että mä oon vaan vastuullinen moderaattori. Se olisi vaan hauskaa, se olisi hyvää viihdettä, niin kuin oikeasti hyvää viihdettä numero yksi. Ja sen lisäksi... Se voisi olla jopa jollain tapaa kulttuurisesti merkittävää. Et Kotkamies, tervetuloa. Okei. Mopoautotyttö kautta Elma ja konservatiivinen ajattelu. Pelottava sana. Konservatiivinen. Hui, pelottaa. Kyse siis tästä TikTokkaasta. Haluaisin kuulla, että mitä mielipiteitä tämä teissä herättää. Kaikki saa tietysti ajatella olla mitä mieltä ikinä haluakin, mutta omasta mielestä tästä nyt tulee sellainen viba, että hän löysi tavan, millä saa julkisuutta. Ja sitähän se minäkin hänelle nytten annan, kun tämän postauksen teen. Mutta tuuttaa suoraan sanoen tuo, että hänkin vetää tähän tuon mitään ei saa sanoa nykyään kortin, koska se on paskaa. Saa sanoa, mutta se miten muotoilet asiasi voi olla fiksumpaa. Minusta myös on hullua, että naiset polkee tavallaan itseään kuoppaan. Se on hullua, mutta me ollaan puhuttu siitä niin paljon, että meidän varmaan tarvii erikseen alkaa puhua sitten tänään erikseen. Erikseen alkaa tänään erikseen puhua erikseen. Käydäänkö me tutustumassa vähän mopoautotyttöön? Paskaa läppää hyviä ajatuksia, koska niin kuin, tähän voisi olla kiinnostavaa. Voi myös olla, että se ei ole. Onko tämä Elma niitä Linda Kämäräisen kaltaisia naisia? Niin kuin aivan mahdollisesti on. En tiedä. Ehkä. Alkoiko se BJ vai mitä änkyttää? Ei kun tämä on vaan ihan niin kuin luonteenomasta änkyttämistä. Tämä ei ole BJ-änkyttämistä. Okei. Okay. Ihan vitu boss lady, ei muuta kuin arvostusta. Oh-oh. Eikö taas joka tekee thirst trappei alaikäisille? Kaksi ensimmäistä kommenttia on tosi ristiriidassa toistensa kanssa. Asiallisesti toi oman mielipiteensä päätöksensä esille. Sen enempää en ota kantaa, mutta suosittelen jokaisesti miettimään omaa ajatusmaailmansa. Sitä vaatiiko omille laatukselle hyväksyntää, kokeeko niidolla vai mukaan jotenkin parempia tai tärkeämpiä. Mielipide on syystä jokaisen yksilöinen asia, eikä siitä voi kiistellä. No, anteeksi, mutta niin kuin mielipiteessä nimenomaan voi kiistellä. Okei, Elma Nieminen, let's fucking go. Naiset hiljaa, based. Samulla tietää vatsa. Man, you don't understand. I'm your biggest fan. Okei. Elma, oliko se Elma? Mikä se oli? Nieminen. Ai siinä se on. Nice. No aika pimppipää voi olla, jos alkaa puhumaan musta viihteen ja huomion vuoksi mun kustannuksella, mutta ei voi sit tulla juttelemaan mulle, jos on totta. Pimppipää. Ehdottoman hyvä kuvaus. Jokin meni vikaan, pahoittelut, yritä myöhemmin uudelleen. No, miten olisi vaikka nyt? Miten mä osasin arvata, että nyt oli oikea aika? Täällä jäbän lukee perseessä vitun lihava läskihuora mummo. Musta tuntuu, että se on kuvamuokkaus, mutta mä en voi vannoa. Mikähän näistä nyt on se... Jengi on niin vitun persekipeitä. Me eletään hyvesignaloinnin aikakautta. Based.
Tänä päivänä ei saa, tiedätkö, heittää läpyskää yhtään mistään. Saa. Ei saa sanoa yhtään mitään. Saa. Ilma tulee automaattisesti leimatuksi. Väärin. Kaiken pitäisi olla niin vitun ihanaa. Jees, kaikki pitäisi hyväksyä. Jee, jee, hauskaa vaan. Mun mielestä se on todella tylsää. Ehkä sen takia... Kaikki pitäisi vaan hyväksyä. Mun mielestä on tosi tylsää. Se on totta. Se on konseptina tosi tylsä. Mä oon aivan tosi samaa mieltä. En ole eri mieltä. Jatketaan. Ja mä teen näitä videoita. Plus... Mä tykkään vähän roisimmasta läpästä. Aina tykännyt. Mäkin tykkään roisimmasta läpästä. Mä silti hyväksyn kaikki. Mä tiedän, miten ne sulkee toisen ulkopuolelle. Mun mielestä se on hauskaa. Kaikki ei ole aina niin vakavaa. Auta armias, jos sä oot näinä aikoina eri mieltä valtavirran kanssa. Tai teet vähän erilaisia videoita, kun get ready with me, tänään laitetaan vähän puuteria. Jengi on... No en mä tee tommosia videoita. Mä en tiedä, mitä tää pitää sanoa. Niin kuin... Väitetäänkö me, että ainoa tapa naisella menestyä somessa on laittaa puuteria? Uskalla väittää toisin. Syötti mut elävältä tän jälkeen. Paula Vesala vibes. Real. Paula Vesala lookalike. Milloin teet get ready with me? That's a win in my book. Found my person. Paula Vesala is that you. Ihana nainen. Oot paras. Aamen. Ai sättänä, mikä raikas tuulahdus. Vahvaa mielipidettä. Anna palaa. Ei, mut eihän tässä ollut vahvaa mielipidettä. Tää oli niinku, että... Mun mielestä ei ole siistiä hyväksyä kaikki. Se tuntuu kummalliselta, tosi irralliselta. Ei me, niin kuin, miten se liittyy mihinkään? Okei, okay, sure. Muuten tämä oli vaan niin kuin, että tykkään huumorista. Löysin naiseni. Tykkään huumorista. Tossa, found my person. Tykkään huumorista. Nice. Okei, tää on saanut 23,5k tykkäystä. Jos mä kysyisin jokaiselta näiltä 23,5000 ihmiseltä, että mistä te oikeastaan tykkäsitte tässä videossa, niin mun on tosi vaikea keksiä, vaikea miettiä, että ne sanois mitään muuta kuin siitä, että yritetään kieltää kaikki sanomasta ihan mitä tahansa, ja tää sanoo sen ääneen. Eikö tämä tykkäysmäärä nyt niinku kuvasta sen, että kyllä sä voit näin sanoa? Vähän niin kuin kaikki vasemmistolaiset liberaalit olisi ollut aina oikeassa, kun ne on sanonut, että kyllä sä saat sanoa asioita. Ei keneltäkään olla puheoikeutta viety. Ihan sama mitä sä teet, niin se loukkaa aina jotain. Mut siinä on vissi ero... No se ei pidä paikkaansa. Jos mä... Nousen sängystä oikealla jalalla vasemman sijaan, se ei loukkaa aina ketään. Tää nyt on jotain, niin kuin, tää on se, millä perustellaan huonoa käytöstä. Tää on lähtökohta silleen, että perustellaan huonoa käytöstä. Aina joku loukkaantuu, no ei ole aina joku loukkaannut. Monesti joku loukkaantuu. Ja sitten me voidaan miettiä, miksi. Jos joku loukkaantuu jutusta, mitä mä sanon tai teen, niin joo, I don't give a fuck. Mä pystyn ymmärtämään, että ihmisellä saattaa olla mörköjä kaapissa, luurankojahan ne on, semmosia, mitkä saa ne reagoimaan liian tunteella jokin, mitä mä sanon. Mun ei tarvitse tulla jälkikäteen sanomaan, että joku aina loukkaantuu. Mä tiedän, että joku aina voi loukkaantua. Mut okei, mä keskeytin tämän 3 sekunnin kohdalle. Tää on just se, mistä ihmiset valittaa mulle. Anna sen puhua ennen kuin alat valittaa itse. Se on totta. Anteeksi. Että loukkaatko sä tarkoituksella jotain, vai loukka... Based. ...vaan tuuko joku? Koska tää loukkaantumiskulttuuri bängää. Vissiero, että teetkö sä vaan läppää netissä, vai haukutko sä vaan muita? Ja siinä on toinen vissiero, että teetkö sä sitä rankkaa läppää itsestäs, vai teetkö sä rankkaa läppää muista? Mä pidän nää tälleen lyhyinä ja ytimekkäinä, niin tiedätkö nykyajan jonnet jaksaa katsoa nää loppu. Ihan sama, mitä sä teet. Sen oli pakko keksiä tonne loppuun tommonen sheimaava vitsi. Ihan vaan sen takia, koska se sanoi, että tykkää rankasta läpästä. No parhaat kommentit, mitä mä oon TikTokissa saanut. Ei, mä... No se on sovinistisika taas täällä, terve. Mä saan aika ajoin kuulla, että mä oon sovinistisika. Tai että mä elän nyrkiä hellan välissä. Sen takia, koska mä kerron, että mä arvostan miesten ja naisten perinteisiä rooleja. Vanha kunnon maskuliininen mies ja feminiininen nainen. Mies antaa kodin ja mä teen siitä. Just saying. Tää nyt on vaan huomio.
sä varmasti feminiininen nainen, me ymmärretään, että se on paljon kaikkea, kokoelma, sosiaalisia odotuksia. Mutta joku voisi sanoa, että et ootko varma, sulla on liian muodokkaat olkapäät. Joku voisi todeta, että tämä on jo sitä, että sä itsessään rikot sitä, mikä on meidän käsitys feminiinisestä naisesta. Joku voisi sanoa, että tämä rikkoo jo sitä. Minä en sano. Minä en ole typerä. Mutta niin kuin mä yleisesti ottaen pidän typeränä ajatusta, että antaa perinteisille arvoille jotain erityistä arvoa. Niin kuin jokainen elää niiden sen arvopohjan mukaan, mikä sattuu itselle sopimaan. Mutta niin kuin yleisesti ottaen mä en koe, että yksi tai toinen on hyvä tapa elää. Joku rooli on automaattisesti hyvä, toinen on huono. Jokainen parisuhde on erilainen. Jokainen ihminen on uniikki, ei niin kuin se räppäri. Mies tuo ruoan pöytään ja mä teen sen ruoan. Mä tuon elämää ja mies antaa turvaa. Mies on perheen pää. Sä tuot elämää, mitä vittu tos tarkoittaa. Ja mä oon sen sydän. Vaikka mä sanoin, että mies... Tässä tullaan siihen. Tämä kuulostaa kauniilta, mutta ei tarkoita mitään. Niin kuin tosissaan. Tämä on, kun puhutaan tarkoituksella, puhutaan... Mikä se on? Vertauskuvilla. Kun puhutaan tarkoituksella vertauskuvilla, jotka on vapaasti tulkittavissa, niin tästä yhtäkkiä tämä ei tarkoita yhtään mitään. Tämä on puhtaasti tulkittavissa, mitä se tarkoittaa näillä jutuilla. Tämä on jotain semmoista, niin kuin mistä mä sanoin, että velivoima tekee tätä ihan samaa. Niin kuin ymmärretään näissä piireissä, se on aika tyypillistä. Tämmöinen ylenpalttinen romantisointi, joka lopputulos, onko lopputulos on se, että sun sanomiset ei tarkoita enää mitään. Tarkoittaa siinä mielessä, että kaikki tulkitsee sen jollain tapaa, mutta niin kuin just se, että pääpointti hukkuu, koska jokainen voi tulkita sen eri tavalla. Että niin kuin jos sä uskot vakaasti sun arvopohjaan, niin kuvaile tarkasti, mitä sun arvopohja sisältää. Mä teen sen ruoan. Mä tuon elämää ja mies antaa turvaa. Mies on perheen pää ja mä olen sen sydän. Vaikka mä sanoin, että miehen pitäisi pystyä hapettaa mut, että se on tarpeeksi mies, niin se ei silti tarkoita sitä, että mä eläisin niin kuin nyrkiä hellan välissä. Ei, mun suurin haave ei ole olla äiti tai työtön kotiäiti. Mulla on muitakin tavoitteita elämässä, mutta... Jos musta ikinä tulee äiti, niin mä laitan sille pojalle sinisen paidan, tai sitten tytölle punaisen paidan. Niin, mut miksi? Minkä takia? Se on se mun kysymys. Sä perustelet, sun ainoa tapa perustella nyt siitä, minkä takia sä arvostat perinteisiä miehen naisen rooleja, sun ainoa perustelu, mikä ei se ole perustelu, on, että sä laittasit tytölle punaisen ja sinisen paidan pojalle. Miksi? Jos nämä roolit on jotain, mitkä vaan jostain syystä hyviä, niin sun varmaan pitäisi antaa perustelu sen sijaan, että sä vaan sanot, että miten sä kohtelisit sun lapsia eri tavalla, jos ne on tyttöjä tai poikia. Miksi sä laittasit pojalle sinisen ja tytölle punaisen? Miksi? Niin kuin ainoastaan ne, jotka on tämän kanssa samaa mieltä, ajattelee, että based. Kaikki muut miettii, minkä takia. Että jos se sosiaalinen rooli on merkittävä, niin minkä takia sitä pitää symboloida tietyn värisellä paidalla? Eikä niille tule sukupuolineutraaleja nimiä. No se on sovinisti sika taas täällä, terve. No mut... Mä haluaisin nyt... Mitä vittua mä just luin? Mistä lähtien nainen on tarjonnut jäätelöt sekä hakenut treffeille? Tätäkö te nuoret niin kuin haluutte? Ennen vanhaa kaikki oli paremmin. Silloin kun miehet oli rautaa. Mut nykyään on vaan naisia. Ja naiset manteli massasta. Mitä vittu kommentoi, että mun kengän numero on suurempi kuin mun AO? Vittu, ihan täysin samaa mieltä. Mä kun kuvittelin, mä voisin oikeesti, mahdollisesti, löytää mun aviomiehen näitten mopoautotiktokkien avulla. Mitä mä oon oikein kuvitellut? En selkeästi mitään. Mä tiedä seuraako mua kukaan. Kenen profiilikuvana ei olisi joku kaksitahti derbi. Ei mun tuleva aviomies oo TikTokissa. Tai jos on, niin sitten joudutaan kyllä odottaa ihan muutama vuosi tässä. Ja mitä teen? Onko jotain niinku ideoita? Parempia kuin mopoautoideat, koska tää ei selkeästi toiminut. Miten jengi niinku tapaa, jos se ei tapaa mopoautolla? Ku kommentoi, että... Onko sulla ikinä käynyt niin, että mopoauto tai jopa auto jättää tien päälle?
Laitetaan ihan suosiolla se konepelti kiinni. Sulla todennäköisesti on vain dieselimotoa. Been there, done that. Ne niinku ihan syvälle asti, ettei hommat jää sitten kesken. Kerran olin konepelti pystyssä Kajaanin metässä, mut mulla oli siis oikeesti vaan bensa loppu. Silleen niinku vinkki vitosena teille kaikille. Ha, tu! Sit otat hyvän otteen tästä vaihdekepukasta ja kova ajo. Onks sulla ikinä käynyt niin, että... Ai vittu, tää oli hyvä, herranen aika. Huhho. Ku kommentoi, että mun kengän numero on suurempi kuin mun AO. No okei, eli se oli vastaus tohon. Oi herranen aika. Huhho. Mitä vittua mä just luin? Mistä lähtien nainen on tarjonnut jäätelöä? Okei, rehellisyyden nimessä. Mä en halua tasa-arvoa. Tarkoittain tätä. Let's go. Mä haluun, että se mies on mies. Ja mä oon nainen. Mä haluun, että se mies tekee miesten jutut, puutyöt, vaihtaa lamput, tällaiset. En mä osaa. No, sä voisit opetella. Vaihtaa lamput. Tai siis... Mä ymmärrän, että se talon rakentaminen saattaa olla haastavaa, mutta niin kuin kyllä mä nyt oletan, että jokainen nainen osaa lampun vaihtaa. Mä ajattelin, että se on merkki miehisyydestä, että osaa vaihtaa lampun. Mä voin tiskata, tehdä ruokaa, tai old school, guppe on kasvattanut mut. Sun mottona, että jos mä pystyn hapettaa jonkun miehen, niin sit se ei ole tarpeeksi mies mulle. Based. Rehellisesti. Tää ei ollut niinku ekaa kertaa varmaan ikinä mitään somejuttua, vaan tää oli niinku mun aito oma mielipide. Musta tuntuu, että mä oon tosi yksin tän asian kanssa, että mä oon niinku 25-vuotias nainen, kuka kunnioittaa perinteisiä miehen ja naisen rooleja. Okei, rehellisyyden nimessä. Okei, mopoautotyttö, haluatko tulla juttelemaan mun kanssa striimiin? Musta tuntuu, että mopoautotytön kanssa voisi niinku jopa päästä, etteikö sitä pidemmälle kuin Jerryn kanssa. Voisi olla hauskaa. Niinku, joo, okei, ideologinen vastustaja toki, mutta niinku, vittu, kukapa ei olisi. Tässä ollaan huomattu kuluneen viikon aikana, että mä oon alkanut tapella nyt myös vasemmistolaisten kanssa, mikä niinku, sinänsä ei eka kerta, mutta niinku, kuka nyt vastaisi täysin minun arvomaailmaa? Vittu hyvä sisältö sen verran, mitä minä näin. Haktu... On vähän semmoinen meemi, mistä mä en oikein tykkää. Ei sen takia, että siinä olisi mitään vikaa, vaan sen takia, että se on ylikulutettu ja se ei oikeasti ole kovin hauska. Se oli hauska ekat 3 kertaa, mutta niin kuin tämä teki siitä uudestaan hauskan. Mä pautin tyttöä, tervetuloa juttelemaan. Kiinnostaisi vaihtaa parit ajatukset sukupuolirooleista. Esimerkiksi parisuuden malleista, miksi ennen asiat oli paremmin, miksi ne parisuuden roolit on sellaisenaan paremmat. Ei liity aiheeseen, mutta oli pakko pysähtyä kysyä, että onko koskaan kukaan sanonut, että näytät Paula Vesalalta, koska siis oot aivan kaksoisolento. Numero 1, ei oo. Kuunnelkaa mua. Se on blondi, valkoinen, vitun nainen. Se ei näytä Paula Vesalalta. Niin kuin mä tiedän, mistä ihmiset repii tonne, että näytät jo Paula Vesalalta. Ja niin kuin hyvä, että pysähdyit kysymään jotain semmoista, mitä selvästi kysytään tosi paljon. Okei. Olli, voidaanko väitellä sun väittelytaidoista? Se olisi lyhyt väittely, mutta toki voidaan. Toki voidaan. Herranen aika, okei. Älkää myykö teidän hyvää huumoria paskana läppänä. Synti ja häpeä. Vähän niin kuin mä myisin mun hyviä kirjoja. Haluatteko te lukea huonon kirjan? Mä tämän, miksi ihmiset tekee tätä? Älkää onko niin suomalaisia. Jos teillä on hyvä huumorintaju, te olette hyviä koomisia viestiöitä, kantakaa sitä ylpeydellä. Se perusteella, mitä mä näin, niin mopoautotytön huumori on ihan hyvää. Mä viihdyttävä nyt vähintäänkin. Noin huolella rakennettu video. Jessos. Sitä aletaan lopetella. Jessos. Ja mä sanoin, että on varmaan lyhyt snappiorupäivä. Näyttää Paula Vesalalta ehkä 15 shotin jälkeen.
Mä haluun olettaa alfakeni, että sä tarkoitat, että sit kun sä oot ottanut 15 shottia, eikä niin, että sitten kun sä oot ottanut 15 shottia, koska jos sä sanot niin, niin se on tosi epäystävällistä. Olli, haluatko kuulla mun hyvän vitsin? Totta kai mä haluan kuulla. Miksi mä en haluaisi kuulla? Mun mielestä näyttää vähän Paula Vesalta, mutta täysin, ja tuohon Mimmin verrattuna Paula on fiksumpi, mutta mulle ei tullut mopoautotytöstä kyllä semmoista fiilistä, että se vaikuttaa jotenkin tyhmältä. Musta tuntuu enemmän siltä, että se on oikeasti aika fiksu. Ja tosiaan huomannut, että TikTok-jonne tykkää siitä, kun se sanoo, että naisella miehellä on oma paikkansa, mikä on vähän griftaamista, mistä mä en oikein tykkää. Siinä mielessä Redditämmä, joka mainitsit siitä, niin mun tulkinta on vähän samanlainen. Yleensä mä sanoin tämän, sitten on kovin pitkä aika, kun mä sanoin tämän, mutta niin kuin yleensä, jos joku ihminen on hauska, niin se on yleensä silloin myös fiksu. Koska niin kuin huumori on taitolaji, sun täytyy olla taitava viestiä, että sun huumori on hyvä. Ja niin kuin millä tahansa mittarilla toi oli hyvä huumori. Mä en usko, että mopautotyttö on tyhmä. Mä luulen, että se on enemmän kaavoihin kangistunut. Ja huomannut, että ihmiset tykkää siitä, että on kaavoihin kangistunut, koska moni muukin on. Mun mielestä se näyttää joltain muulta, mutta ei Paula Vesalalta. Mun mielestä se näyttää mopoalta tytöltä. Joo, siis tarkoitin, että voisi olla sen näköinen vaan, jos se olisi juonut tosi paljon. No niin mä ajattelinkin. Oho, okei. Okay. No joo, muuten varmaan fiksu, mutta ajatukset ei ole silleen fiksoja kuitenkaan. Niin, mutta niin kuin Ivan Popolo on fiksu. Ivan Popolo on fiksu, viisas mies. Sen takia se griftaa niin tehokkaasti. Ja sen takia se sanoo niin tehokkaasti tosi järjettömiä juttuja. Se, että ihminen sanoo typeri juttuja, tarkoittaa, että se on tyhmä. Ihminen voi hyväksi käyttää typeriä ihmisiä, jos se osaa laskeutua niiden tasolle. Esimerkiksi emme pidä Sebastian Tynkkystäkään typeränä ihmisenä. Me pidän Sebastian Tynkkystä tosi älykkäänä ihmisenä. Just sen takia, että sillä on kyky vaikuttaa niin sanotusti typerämpiin ihmisiin asettumalla heidän tasolle. Viestimällä tavalla, jolla hän saa heidät niin kuin kiihtymään ja niin kuin oikein innostumaan siitä, mitä perseestä Yle nyt onkin ja miten vittu on ihan totta, että kyllähän ne mamut on terroristeja. Se on viisasta. Niin kuin ihminen joutuu käyttämään järkeään, jos meinaa griftaa onnistuneesti. Huhhuh, Olli Kolli Polli. No se on totta. Musta tuntuu, että voittaisit joka ikisessä väittelyssä mun kanssa, vaikka tietäisin, mun täytyy lukea toi, koska se kuulosti kehulta. Se meinas karata chatin mukana. Mun kanssa vaikka tietäisi enemmän jostain asiasta, ihan vaan sen takia, koska sulla on viisaat aivot, osaat puhua. Sillä mitä tekee just mun viisaiden aivojen kanssa, se johtuu siitä, että mä oon hyvä väittelemään. Se on totta, mutta niin kuin se on jotain, mihin minä oon nähnyt vaivaa. Jälleen kerran muistutan, että se on taito, mitä voi harjoittaa. Niin kuin väittelytaito ei ole itsestäänselvyys. Ne on retorisia keinoja, mitä käytetään. Ja se on totta, Lily. Mä niin kuin kaikella kunnioituksella sinua kohtaan, mutta niin kuin mä uskallan väittää kyllä kanssa, että se pitää paikkansa. En usko, että on aihetta, minkä suhteen mä häviäisin väittelyn. Mä yläasteella, mä oon joskus kertonutkin tän ennenkin, mutta yläasteella meillä oli yhdellä äikän kurssilla oli väittely. Ja mut laitettiin puolustamaan kristinuskoa ja mä olin radikaali ateisti varsinkin silloin. Mä vihasin uskontoa yli kaiken ja niin kuin myös vähän niin kuin uskovaisia kanssa. Ja mun väittelykumppani oli varautunut 3A4:lla, että muistaa kaikki pointit. Ja hän on koko kouluikäisesti asti opiskellut uskontoa. Mä en edes muistanut, meillä on se väittely tulossa. Mä olin sille, okei, meidän väittely nyt. Mä pyyhin pöydät mennen tullen. Ja niin kuin se meni väittelykumppanin kohdalla niin huonosti, että mä pelkäsin, että alkaa itkeä. Jälkikäteen mä pahoittelin sitä, että mä olin ehkä vähän ilkeä.
Ja niin kuin se siinä just on, että sä et voi väittelyyn, niin kuin mä itse en tykkää varautua väittelyihin muistilistoilla, koska mä kannan huolta siitä, että se kuuluu sitten väittelyssä, että mä oon tarkoituksella yrittänyt muistaa asioita. Sen takia mä tykkään mennä mahdollisimman paljon lonkalta väittelyitä. Ja niin kuin, kuten sanoin, se on taito, mitä pystyy kehittämään itsellään. Kukaan ei ole automaattisesti hyvä väittelijä. Oho. Oh.